Moro, meikä on Joakim Vigelius, 24-vuotias Tampereen yliopisto-opiskelija ja perussuomalaisten kuntavaaliehdokas Tampereella numerolla 625. Ja tällä videolla mä aion puhua tästä kuntavaaleista. Te olette lukuisia kertoja pyytänyt tästä multa ja mä oon lukuisia kertoja viivästyttänyt tällaisen videon tekemistä. Mutta nyt videomuotoisesti näitä mun kuntavaaliteemoja on siis tarjolla. Ja mä aion myös puhua siitä, että mitä käytännössä on ne asiat, että mitä mä haluan ajaa, jos mut tullaan valitsemaan Tampereen kaupunginvaltuustoon tuossa tasan viikon päästä, eli vaalipäivänä sunnuntaina 13.6. Tässä on ollut tosi paljon kaikkia kampanjakiireitä. Pahoittelen siis, että tämä video tulee näin myöhässä. Tämä olisi pitänyt tulla ennakkoäänestyksen alkuun jo, mutta me ollaan oltu jakamassa tuolla ympäri Tamperetta flyereita, lähemmäs 10 000 kappaletta. Sen lisäksi meillä on ollut useita kymmeniä vaalimainoksia teidän varsilla pystytettävänä. Ja oltu somessa läsnä, siellä päivystämässä, siellä puhumassa, siellä herättämässä keskustelua. Ja sitten ollaan oltu Turuilla ja Torella jakamassa leipää kansalle ja leipää ja sirkushuveja ja niin poispäin. Ja tänäänkin pitäisi lähteä vielä mahdollisesti juhlistamaan meidän leijonien kotiin tuomaa kultaa. Tai sitten vähän surumielisemmin juhlistamaan myös sitä MMHP:tä, jos niin käy. Mutta lähdetään ennen tätä juhlahumua tai sitä pienimuotoista surua, niin käydään näissä kuntavaaliteemoissa ensin. Ja tänään juhlitaan ja sitten ensi viikolla laitetaan taas mylly käyntiin vaalien kanssa. Mutta siis ensimmäisenä kuntavaaliteemana on siis peruspalvelut ensin, mikä siis tarkoittaa siis sitä yksinkertaisuudessaan, että peruspalvelut on priorisoitava kaikkien muiden toissijaisten palveluiden edelle. Ja tämä tulee tarkoittaa siis sitä, että kun meillä on peruspalveluita, kuten koulutus, terveydenhoito, vanhuspalvelut, varhaiskasvatus, kaupunkien ja kuntien perusinfra, niin nämä on asioita, jotka on niitä ihan perustavanlaatuisia osia, joihin pitää panostaa. Meidän pitää pitää huolta siitä, että meillä on laadukkaat vanhuspalvelut, jotta sitten vanhukset tai että joku huolehtii vanhuksista siinä kohtaa, kun he ei pysty enää itse huolehtimaan itsestään. Sitä, että meillä on terveydenhuolto, joka pitää huolta meistä kaikista koko meidän elinkaaren ajan. Ja se, että meillä on koulutus, joka mahdollistaa ihmisille ja erityisesti siis nuorille sen, että he pystyvät puhkeamaan siihen oman potentiaalinsa kukkaan ja näin poispäin. Ne on näitä tärkeitä asioita. Mutta se, mitä peruspalvelut ensin tarkoittaa siis käytännössä, koska siis eihän puolueiden välillä ole kauheasti eroja siinä, että joku puolue ajaisi peruspalveluiden alasajoa, vaan kaikki ajaa peruspalveluita. Mutta mitä peruspalvelut ensin tarkoittaa on se, että tunnustetaan se, että meillä on olemassa peruspalveluita ja sitten meillä on olemassa myös toissijaisia palveluita. Monet puolueet, erityisesti vasemmistopuolueet, on hyvin innokkaasti lisäämässä toissijaisia palveluita. Siis sellaisia palveluita, mitkä ei ole lain edellyttämiä, jotka on täysin vapaaehtoisesti kunnan itselleen ottamia, usein siis taloudellisia taakkoja. Että tämmöisiä asioita ajetaan erityisesti vasemmistossa. Mutta mä näen sen erityisen vastuuttomana, että me lisätään esimerkiksi toissijaisia palveluita samaan aikaan, kun me tiedetään, että meidän peruspalveluiden rahoitus ei ole kovin kestävällä pohjalla. Esimerkiksi Tampere on ollut alijäämäinen tässä melkein 10 vuotta. Ja sen lisäksi meidän velkataakka on Tampereella tuplaantunut siis 2013 lähtien siis 400 miljoonasta 800 miljoonaan euroa. Ja se on ihan pakko niin kuin miettiä sitä, että jos me lisätään nyt tällaisia palveluita, niin kuin näiden kuntavaalien yhteydessä on puhuttu siis maksuttomasta ehkäisystä, maksuttomista kuukautisvälineistä Helsingin valtuustossa juuri tällä viikolla, maksuttomasta joukkoliikenteestä jopa, sekä sitten kaikista erilaisista tuista siis kulttuurisektorille ja tällaisiin taidepalveluihin ja sun muihin, niin meidän pitää ihan oikeasti miettiä, että onko nämä niitä rahankäytön kohteita, mitkä on kannattavia siinä kohtaa, kun kaupunki ja kunta on ollut velkainen tässä melkein 10 vuotta ja tuplannut oman velkataakkaansa ja alijäämäinen ja työttömyys on keskimäärin Suomen tasoa korkeampaa, niin Tämä ei ole pitkäjänteistä politiikan tekoa, jos me ei oikeasti pystytä laittamaan sitä peruspalveluita kaikkien tällaisten toissijaisuuksien edelle. Koska se tulee joka tapauksessa se, että me tarjotaan tässä hetkessä palveluita, joihin meillä ei käytännössä tässä hetkessä ole varaa. Se tulee näkymään velan lisääntymisenä ja se tulee ennen pitkää näkymään myös siinä, että jos me ei osata jossain kohtaa sanoa jollekin toissijaiselle palvelulle, oli sitten maksuton ehkäisy tai maksuton joukkoliikenne, jos me ei uskalleta tällaisille kalliille toissijaisille menoille sanoa ei, niin jossain kohtaa se velka tulee sitten maksettavaksi ja siinä kohtaa me joudutaan karsiin nämä palvelut, paitsi nämä toissijaiset palvelut, niin myös vähentämään meidän peruspalveluiden laatua tai jopa,
joitain sen osia kokonaan. Ja tämä on ihan niin kuin, näin tässä tulee tämä käymään. Tämä on siis ihan kiistaton tosiasia, että ei se raha kasva puussa. Ja nyt ne velat pitää maksaa. Ei ole tulossa mitään sellaista, että velat pyyhitään nolliin ja että kaikki se velaksi eläminen ja ylivarojen eläminen, niin se jossain kohtaa ikään kuin korjaantuisi itsestään. Että se vaatii niitä päätöksiä, että joku osaa sanoa ei, kun joku vasemmistolainen tai vihreä ajaa jotain täysin uusia ilmaisia veronmaksajien rahoittamia palveluita. Ja tämä mun ensimmäinen vaalitema, tämä peruspalvelut ensin, liittyy siis hyvin vahvasti myös tähän mun toiseen vaaliteemaan, joka on siis elinvoimainen kaupunki. Ja elinvoimainen kaupunki nimenomaan liittyy näihin kysymyksiin, nimenomaan siis taloudellisiin kysymyksiin, liittyen esimerkiksi työllisyyteen, velkaantumiseen, priorisointiin palveluiden välillä, mutta myös siihen, että tuetaan esimerkiksi yrittämistä, tehdään päätöksenteosta yritysystävällisempää, kuunnellaan yrittäjiä, yrittäjien tarpeita ja mahdollistetaan se, että esimerkiksi autoilu. Autoilu on yksi sellainen asia, mistä Tampereella puhutaan paljon. Ja mä perussuomalaisena ehdokkana luonnollisesti olen myös autoilun puolella. Mä en ole mitään pyöräilyä vastaan tai näin poispäin, mutta meidän pitää ymmärtää se, että kun samaan aikaan meillä on siis puolueita, jotka käytännössä haluaa tehdä Tampereesta autottoman keskustan tai saada Tampereen autottoman keskustan, niin me tiedetään se, että jos Tampereella ei pääse oikeasti keskustaan autolla, niin minkä takia joku autoilija siis ajaisi Tampereen keskustaan kuluttamaan tai käyttämään tamperelaisten keskustalaisten yrittäjien palveluita? Kun he voi yhtä hyvin ajaa siis Lempäälään tai Ideaparkkiin tai Pirkkalaan tai Ylöjärvelle tai ihan minne muualle, missä on siis kauppakeskuksia tarjolla ja joihin pääsee helposti autolla ja joissa pystytään ilmaisesti myös pysäköimään, niin se tulee näkymään myös kaupungin elinvoimassa, jos Tampereelle ei pääse siis keskustaan autolla. Se ei tarkoita, että kaikkien teiden pitää olla autoteitä. On hyvä, että meillä on pyöräteitä ja että meillä pystyy liikkumaan myös pyörällä ja ratikalla ja muilla kulkuvälineillä, julkisella liikenteellä. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää pystyä panostamaan siihen, että se palvelee oikeasti ihmisten tarpeita. Tampereella asuu suuri osa ihmisistä, siis keskustan ulkopuolella. Jos me halutaan ikään kuin tehdä heille mahdottomaksi se, että kun he tarvitsevat siellä Tampereen laitamilla, he tarvitsevat autoja, siellä on perheellisiä ihmisiä, siellä ihmiset asuu omakotitaloissa ja maksaa itse lämmityksensä. Heidän etujaan pitää myös ajaa, eikä pelkästään sitä, että keskustassa asuvat, kuten minäkin itse asiassa keskustassa asuvana, että vaan me pystytään täällä vetämään ratikalla ja joukkoliikenteellä helposti. Et ei me täällä keskustassa autoja tarvita, mutta suuri osa tamperelaisista tarvii autoja ja heitäkin pitää ajatella. Ja sitten tietysti tähän liittyy myös tämä taloudellinen priorisointi, eli että jos me ei yksinkertaisesti osata sanoa jollekin menoille ei, niin meillä on yhä vähemmän sitä kakkua, mitä jakaa ihmisille tulevaisuudessa, ja jossain kohtaa meidän pitää ruveta sitten maksamaan sitäkin velkaa takaisin ja vähentämään sitä jaettavaa kakkua entisestään. Eli tehdään Tampereesta yritysystävällisempi kaupunki, kuunnellaan yrittäjiä, mahdollistetaan ihmisille autoilu, mahdollistetaan liikkuminen kaikilla kulkuvälineillä, ja pidetään myös huolta siitä, että meidän julkinen talous on tasapainossa. Se on erityisen tärkeää. Se on kaikkialla Suomessa ongelma, ja se on ongelma sen takia, että kukaan ei oikeastaan halua tehdä sille mitään, koska aina kuulostaa niin pahalta, jos jostain sopeutetaan tai jotain leikataan, vaikka me tiedetään, että meillä on oikeasti paljon semmoisia ihan turhia palveluita. Oli ne sitten rahallisesti muutamia tuhansia, kymmeniä tuhansia tai satoja tuhansia, jopa miljoonia, niin kaikki tämmöinen turha, meidän pitää pystyä sanoa niille ei, koska jossain kohtaa se kolahtaa nilkkaan muuten. Ja kolmantena teemana on mulla tällainen tolkkua päätöksiin, mikä on tosi, sanotaan näihin kahteen muuhun teemaan verrattuna, niin se ei selitä itseään auki kovin helposti. Mutta tämä liittyy ehkä enemmän tämmöiseen mun Twitter-toimintaan tai muuhun aktivismiin, mitä mä harjoitan siellä. Eli siihen, että kuinka paljon mä puhun esimerkiksi feminismistä tai tällaisesta monikulttuurisuudesta, maahanmuutosta. Niin mä toivoisin, että näitä päätöksiä näihin asioihin liittyen tehtäisiin oikeasti siis järkiperusteisesti ja että siinä olisi jotain siis realistista otetta. Siis tämä tolkua päätöksiin liittyy hyvin vahvasti näihin tällaisiin, että Tampereelle ilmastohätätila tai että Tampereen pitää olla hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä, joka on siis 5 vuotta aikaisemmin kuin Helsingissä ja koko Suomessa muuten. Se, että meillä jotkut puolueet ajattelee, että monikulttuurisuus on joku itseisarvo, jota pitää siis nimenomaan lisätä. Vaikka mun nähdäkseni monikulttuurisuus ei ole mikään itseisarvo, vaan se on ehkä välttämätönkin seuraus siitä, että jos on jonkin verran maahanmuuttoa, mutta meidän maahanmuuttopolitiikka ei voi perustua sille, että me halutaan lisää monikulttuurisuutta, vaan siihen, että me halutaan lisää tuottavia ihmisiä ja yhteiskunnan kannalta hyödyllisiä ihmisiä tänne maahan.
Eli että me ei ikään kuin ajeta jotain monikulttuurisuutta tai ilmastotekoja ihan vaan sen takia, että me halutaan poseerata, kuinka hyviä ihmisiä me ollaan. Sitä se tolkku tarkoittaa. Tolkkuun liittyy sitten paljon tämmöiset päätökset, mitä tässä on jo edellä mainittu, kuin siis niin kuin maksuton ehkäisy tai maksuttomat kuukautisvälineet, niin kyllä meidän, siis tolkku on myös taloudellista ajattelua. Se ei ole pelkästään siis sitä ajattelua, että ollaan jotain, niin kuin joku varmasti kuvasi, niin änkyrä konservatiiveja, vaan että me oikeasti mietitään pitkällä aikavälillä, millaista kuntaa me halutaan Tampereelle luoda ja että miten Tamperetta luodaan kestävälle pohjalle. Tolkku tarkoittaa mulle myös sitä, että me ei lähdetä tällaisiin identiteettipoliittisiin kiistoihin mukaan. Meidän ei tarvitse julistautua miskään feministiseksi kunnaksi tai liputtaa millään Pride-lipuilla. Siis ihmiset voi olla ihan sama, ihan mitä mieltä tahansa siis tällaisesta sateenkaariajattelusta tai muusta, mutta mä en näe, että julkisen vallan tehtäviin kuuluu siis liputtaa mitään muita lippuja kuin julkisen vallan lippuja. Siis puhutaan Suomen lipusta, puhutaan kuntien omista vaakunan lipuista, voidaan puhua jopa Euroopan unionin lipusta, vaikka mä itse olenkin EU-kriittinen, koska me kuitenkin tiedetään se, että EU on yksi meidän hallinnon taso. Mä en välttämättä itse haluaisi nähdä EU-lippua Tampereen salossa, mutta mä vielä ymmärtäisin sen, koska se on hallintotaso. Sen sijaan mä en ymmärrä tällaisia sateenkaarilippuja tai jotain Black Lives Matter-lippuja tai muita. Mä en halua, että me tehdään ikään kuin julkisesta vallasta mikään taistelukenttä silleen, että kuka saa oman identiteettipoliittisen ryhmänsä lipun heilumaan jonnekin Tampereen raatihuoneen lipputankoon tai keskusvirastotalon lippusalkoon, että ei tehdä kunnista kuitenkaan mitään tällaisia identiteettipoliittisia taistelukenttiä. Se on mun vahva toive ja se on myös asia, mitä mä kunnanvaltuustossa pyrkisin edistämään. Samoin on, että Tampereen kaupunginvaltuustossa pyrittiin ilmeisesti nyt ajamaan siis sitä, että laitetaan jonkinlaista boikottia jollekin israelilaisille tuotteille liittyen tähän Israelin ja Palestiinan konfliktiin. Ja nämä on just näitä asioita, että nämä ei mun mielestä kuulu millään tavalla kaupunginvaltuustoihin päätettäväksi, että Suomen kaupungissa Tampereella ei ole oikeasti mitään merkitystä sillä, että me otetaan kantaa johonkin Israelin ja Palestinan välisiin konflikteihin, siis kaupunkina. Yksilöt voi tehdä mitä tahansa, mutta kaupunkina meidän pitää miettiä sitä, että miten me edistetään meidän tamperelaisten kaupunkilaisten asemaa, ei sitä, että miten me voidaan hyvin signaloida joillekin vasemmistoaktiveille, että me ollaan ikään kuin hyvien puolella. Eli tässä siis kaikessa lyhykäisyydessään nämä mun kuntavaaliteemat läpikäytynä. Mä en oikein tiedä, että onko mulla näihin mitään lisättävää. Näistä voi, tai että kaikki se Twitter-sisältö tai Facebook-sisältö, IG-sisältö, mitä mä tuotan, niin se jollain tavalla kuitenkin on liitettävissä kaikkiin näihin kolmeen teemaan. Eli jos sulle jää joku näistä epäselväksi tai sä haluaisit kysyä näistä tai tutustua näihin teemoihin, niin tutustu mun sosiaalisiin medioihin. Siellä mä puhun paljon siis kaikista näistä, siis taloudenpidosta, prioriteeteista, niin sanotusta tolkusta ja näin poispäin. Niin käy lukemassa sieltä tai laita mulle sosiaalisessa mediassa viestiä. Mä lähtökohtaisesti vastaan kaikkiin viesteihin, mitkä ei ole pelkkää sitä, että haista paska ja oot huono ihminen. Niin kaikkiin asiallisiin viesteihin ja myös semmoiseen haastamiseen vastaan. Jos siinä on jonkinlaista sisältöä. Eli laita mulle rohkeasti viestiä, mä vastaan kaikkeen. Ja muista käydä äänestämässä. Jos olet nuori katsoja, niin halusin vielä muistuttaa siitä, että nuorista viime kuntavaaleissa äänesti, siis alle 25-vuotiaista äänesti 30%, ja alle 35-vuotiaista äänesti vajaa 40%. Että muistakaa käydä äänestämässä, koska teidän ääni ei tule kuulumaan, jos te ette sitä itse anna teidän teille sopiville valtuutetuille. Me tiedetään se, että keski-ikäiset ihmiset äänestää yli 2 kertaa todennäköisemmin, tai lähes 2 kertaa todennäköisemmin kuin te nuoret, joten käykää äänestämässä, antakaa äänenne ja laittakaa viestiä, jos teille tulee mitään mieleen. Moro!